Thank you.
México
Kaakkonen maali, maalin tekijänä numero 8. Ehtosaari Niko, syöttäjä ja 20. Muodonen Tuomas ja 9. Kinnunen Elmeri, ajassa 8.22. Meki kolmas maali, maalintekijänä numero 8. Niko Lehtosaari, ajassa 8.32. Thank you.
Thank you.
Kaukola.
ensimmäinen maali. Maalin tekijänä on 63, Aleksi Honkatalo, aloittaa 20-30. Thank you.
Virolainen, ajassa 25.22. Thank you.
Thank you.
paljon. Se meni sitten kyllä. Yeah.
Mediae, hyökkäjä, 12 Daniel Rastas ja 30 Vladimir Kuro. Ajasta 37.03. Thank you.
numerolla 62, Eemeli Nettonen, rangaistuksen syy-sääntöjen vastainen karvaaminen, 1 minuutti.
vähän aikaa vielä, ja nukkitset hakee. Thank you.